Please, your God. Boy! You think you hard. Here I come, this is my final time. You wasn't expecting this, boy! The two games that he really likes to play the most are Grand Theft Auto and Fortnite. When somebody, tries to mess with me when I get mad, I will punch, slap, pick, bite. I'll do whatever I can to get you out of my way. Jiggly jiggly, I'm coming for the moody. Siis oikeesti mä mietin, että mitä helvetti mä tämän videon aloitin, mutta aloitetaan kanssa samalla vanhalla periaatteella. What up, tervetuloa uuden videon pariin, ja jälleen kerran pitkästä aikaa tehdään kunnon reaction video, eli tällä kertaa se tarkoitus tehdä tämmönen Dr. Phil reaction video, jota mä oon oikeesti vähän mietiskellyt, että haluuks mä tehdä tämän, mut kyllä mä haluan, koska tää oikeesti tää skidi tässä videossa on oikeesti semmonen aika fucked up, mä oikeesti voin sanoa, tää on niinku menetty tapaus. Mut ennen kuin päästään itse aiheeseen, niin mä tiedän, että teitä ihania Nova-faneja on siellä niin mukava määrä, jotka tulee inis, että ei vittu sä teet samanlaisen videon kuin Nova, niin Nova itse antoi mulle vapaaehdot, että tee ihmeessä tästä aiheesta periaatteessa video, tai te yrittää Dr. Phil-videoita, niin mä sanoin, että no okei, tehdään, jos hänelle se sopii, koska näitä on multa myös kyselty, että tässä sosiaalisessa mediassa, että hei, voiko tehdä jotain Dr. Phil-jaksoja, niin mä sanoin, että okei, no tehdään yksi tai kaksi näitä, ja kautta, miten se lähtee liikkeelle. Mutta siis tämän videon aiheena meillä olisi tarkoitus reagoida tämmöiseen pikkuskidiin, joka on ihan oikeasti mun mielestä ehkä maailman kriipein pikkuskidi. Jos te ei tule tekemään elämänsä aikana noin 20 massamurhaa, niin on kumma. Koska tälle kakaralle on annettu peliohjain liian aikaisessa iässä. Tää niinku, tää tulee tappaan teidät kaikki. Kuvitakaa se frendi, joka on oikeesti saanut peliohjelmen pari vuotta liian aikaisin. Tai teidän pikkuveli, joka sanoi, saiko tappaa kohta kaikki. Niin tää on just se. Siis tää on just samanlainen. This is my baby, my prized possession. I love video gaming. Every day I get home, I just wanna play. Oop, here I come. This is my final time. You wasn't expecting this, boy! I don't wanna sound like I'm a future serial killer. But it's fun. Like when you drive a minivan through a crowd of people. Oikeesti kelakkaa, siis toi skidi just niinku sanoi, että hän ei halua olla tulevaisuudessa mikään massamurha, että hän haluaa kuulostaa siltä, mutta olisi helvetin mukava ajaa autolla ihmisjoukon läpi rekaalla tai bussilla. Joo, siis ehkä sulla skidi on pikkusen ongelmia sun elämässä, niinku ihan oikeesti. Ehkä ihan pikkuisen, mä huolestusin vähän enemmänkin, mutta siis ihan oikeesti, sä haluat ajaa bussilla ihmisjoukon keskelle. He has stayed on for up to 20 hours. He never comes out of his room to eat with us, but he will yell out from his room, "Peasant, bring me a plate." Siis tää kakara kuulostaa niin just semmoilta perus 12-10-vuotiaalta kakaralta, jolle on annettu pelikonsoli niin monta vuotta aikaisemmin. Se ei suus tulemaan edes ollenkaan syömään, se ei suus tekemään yhtään mitään niin kuin siinä mielessä minkä se kanssa. Se on jumittunut sen huoneeseen täysin ja se vaan pelaa ja uhkaa tappaa ihmisiä. Okei, tää on perus lapsi. The two games that he really likes to play the most are Grand Theft Auto and Fortnite. He gets very excited about the number of kills because the more kills you have, the higher you go in the game. It makes him very aggressive. His favorite game right now is Grand Theft Auto. Siis toi kakarahan on muutenkin tyyliin jotain 12-10 väliltä, en mä usko, että on 15, ei todellakaan, mutta joku 10-12. Ja sen äiti on ostanut sille oikeesti GTAan. Pitäisikö mun ehkä vähän huolestua enemmän siitä, että minkä takia tuolla lapsella on annettu tommonen peli, jos se osaisi arvella, että joo, tää lapsi saattaa olla hieman aggressiivinen ihminen, niin kun mä ymmärrän sen. Mut siis vielä, että se pelaa Fortnitea niin hikisenä, että se raivoaa sille, että kuinka paljon tappoi sillä on, niin kun oikeesti toi on jo aika sairasta. Siis tää skidi alkaa olla niin vitun sairas. Ooh, I hear your guns. I'm finna come. In the game world, you can get away with stuff. And steal cars, you can kill people. You're going at each other full force with guns blazing. Nobody will arrest you for public indecency. And that's the good thing about online. You do what you want. You didn't see anything. Kun toi lapsi nyt niinku oikeesti olettaa elävänsä niinku pelimaailman niinku sisällä, että kaikki mitä niinku peleissä tapahtuu, on vähän niinku totta. Siis mulla on tämmönen kuva, että tää lapsi tulee oikeesti näkemään elämänsä silleen, että ei hitsi, jos mä ammun tuon ihmisen oikeesti tossa mun naama edessä, niin se nousee tosta ylös ja jatkaa matkaa kävelleen, tai se tulee jonnekin eri paikkaan. Jotenkin toi lapsi vaan tuntuu niin semmoista menetystä tapaukselta, että siis jos joku, niin kun Dr. Phil ei saa tää kondiksa skidiin, niin kukaan ei saa.
Tää on oikeesti menetetty lapsi. Siis mua niinku kriipaa, että miten sille edes annettu edes konsolia tai mitään pelejä niinku oikeesti. Kellakka ton 12-vuotias tyyli. Sometimes when people are acting stupid, I get mad. Jamalero! Bitch! Sometimes they say some stuff that has gotten me banned multiple times, but I just don't care. Let's empty out this! One time, my console wasn't working. I took a rock, but I threw it at the TV. Okei, siis mä nyt vähän niinku hämmennyin. Siis tää skidi on kirjaimellisesti semmonen, että jos joku sulle vähän vittuilee netissä, niin se vetää ihan totaalisen raivarit, pahemmat kuin 18-vuotias, kun se ei saa naista, niin se vetää pahemmat raivarit, ja sit se heittää oikeesti sitä konsolia päin, kiveen, tai televisioon, kiveen, niinku kelaakka ihan oikeesti, siis niinku, eikö yhtään niinku huolestuta, että miten tää lapsilla ei niinku voida ottaa niinku konsoli pois, tai kutsu sossuja paikalle sille, en mä, no, on jenkeskin sossut ja varmasti, mut siis niinku, come on. Ei tota lasta voi päästä mihinkään niin kuin julkiselle paikalle ilman, että se alkaa riehumaan niin kuin oh my fucking god. Let go of me. Let go of my shirt. Stop it. When somebody like tries to mess with me when I get mad, I will punch, slap, pick, bite. I'll do whatever I can to get you out of my way. Stop. What are you doing in my bathroom? Mitä? Sometimes to release my anger, I grab a golf club and I go crazy on my door. These are the holes from where I did it. It was an argument and I just had to come in here, release my anger. Tämä meidän ihana poikamme tässä nyt on niinku sanonut, että jos joku tulee sanomaan, että hänen pitäisi niinku rauhoittua, niin hän saattaa tulla vaan enemmän vihaiseksi suomeksi sanottuna. Ja hän sitten alkaa hakkaamaan hänen huoneen oveaan ja niissä on jo vitumaisia reikiä, niin olisiko pikkusen enemmän jo aika kutsua ne sossut paikalle? Ja sit jos joku oikeesti yrittäis niinku koskee häneen, niin hän lyö. So, your mom is concerned about your behavior at home. What is it you think she's concerned about? Sometimes when I get angry, I do stuff. Well, I've been watching videotape of you, and sometimes you use really bad language. You yell at her, you scream at her to get in here, peasant. You've locked her out of the house. I mean, you kind of do what you want to do, right? Why is that? Why do you not do what your mother tells you to do? Mäkin tässä niinku mietin, että siis tää poika lukitsee hänen äitinsä ulos sieltä hänen kämpästään. Hän ämmittelee tai huorittelee hänen äitiään ja kaikkia muita. Ja huorittelee netissä jokaista, joka sanoo hänelle jotain. Niinku siis kyllä mä ymmärrän, hän on siinä iässä, että saattaa olla huonoja vaikutteita ottaa vanhemmista ihmisistä, mutta kyllä tossa on jotain häikkää myös sen pojan päässäkin, koska se käyttäytyy noin. Ja onhan siinä myöskin varmasti se, että kun se pelaa videopelejä ja siellä on nettikommunication, niin hän raivostuu siinä enemmän ja oppii näitä niin sanottuja huonoja lauseita. Mutta mä uskon, että hänellä on oikeasti niin kuin jotain paljon vakavempaa tulla pään puolella, mutta kukaan ei halua tutkia sitä. Mä veikkaan, että se varmaan siinä kohtaa ottaa veitseet, happaa kaikki lekurit, ketkä haluaa tutkia sen päätä. She doesn't really do anything to stop me sometimes. So you're in charge? Most of the time, yeah. Let's say your mom just says, okay, you're in charge, and she decides she doesn't want to do anything. Since you're in charge, what would you do? I would cook, I would make food, I would... What would you cook? Sandwiches. Siis tää poika niinku olettaa, että jos hänen äitinsä ei niinku osuisi siinä kämpässä periaatteessa, niin hän tekisi heille niinku ruokaa, kaikkea muuta, niinku siis jää ne ruoka olisi vaan sandwicheja, niinku kelakkaa, poika elää koko loppuelämässä pelkillä leivillä. Mut me saadaan tähän sitten jatkoksi nähdä, mitä tämä Dr. Phil sanoo tälle hänen äidille, koska mä epäilen, että tällä Dr. Phil on aika paljon sanottavaa tälle, koska onhan tällä äiti nyt ollut todella vastuuton omalla tavallaan, että eihän kaikki vika ole kumminkaan pojansa, mutta on siinäkin huomattavasti vikoja, ja niin kuin anna sille rajoja, mutta poika ei myöskään ota niitä vastaan, ja niin, en mä tiedä, katsotaan. This is something that I feel like I could deal with in 30 seconds or 3 hours, depending on how I approach this, but if you're so desperate, why did you not write in? Why did your sister write in 9 times?
I guess I'm just complacent to it. I'm used to it. I feel like I know what's wrong with him. My question is, what's wrong with you? Niin, siis toi kun Filki sanoi, että tällä naisella on ongelmia vähän enemmän myöskin kuin tällä itse pojalla tai hänen siskolla, että miksi se ei pyy apua keneltäkään ja sun muuta tämmöistä, niin, niin oikeasti mä voin sanoa, että jos tää äiti ei ymmärrä, että aika suuri osa ongelmista, että hänen ja pojan kanssaan on hänen syytään, niin I don't fucking know. You have a 12-year-old child yelling, get in here, peasant. Bring me this, and what do? I do it. You do it. He locks you out of the house in the freezing rain and holds a sign up to the window, I will let you in if you go get me Starbucks. And you go get it. Now, come on, help me. I'm just an old country boy. You have to help me understand how this makes sense. Siis todellakin, siis Dr. Phil ja Jesus sanoo, että nainen tekee kaiken, mitä se poika käskee. Se ei tee yhtään mitään niinku semmoista käskyjä pojalle ja se tottelee poikansa kuin orja, niinku ei herranen aika. Mä en tiedä, siis tää poika on kyllä aikamoinen maisteri, pelifrikkien ykkönen, mutta jos tästä pojasta ei tuu massamurhaaja, niin ei kenestäkään. Mutta toivottavasti tykkäsit päivän videosta, kerrokaa teidän mielestä, mitä tämä poika on teidän mielestä, onko tämä vähän friikki tai ei ollenkaan, niin laittakaa tuonne kommentteihin ja laittakaa kanavaa jakaukseen ja tilakkaa itse tätä viestiä tehnyt sitä, panokaa tykkäsit video, antaa se teidän mielestä. Mennään seuraavan kerran videoparissa, se on ensi kerran videon, morjens!